Ihan pakko katsoa, miltä meidän näytelmän loppukohtauksen lavasteissa näyttää. Meinasin jäädä alle, kun iso spottivalo putosi melkein mun varpaille. Auts! Piiahan katkas jalkansa eile. Siin käsikses vaan luki, että sen pitit verkkaa sen pienellä korokkeella ilman valjait. Kukaan ei kai uskaltanut sanoa, että siinä voisi oikeasti sattua jotain. Ei tää voi mennä näin.